20 Sims. Yksi mahtavia suomalaisia näyttelijöitä. Hänellä oli monta roolia. Hän valmistui teatterissa ja hänestä tuli kuuluisa. Tunteman sotilas. Mättä. Kenen luvalla te ailette autossa? Omalla luvalla. Mitä näissä laatikoissa on? Herra luutnantti, keksilöitä hän niissä ja marmelaatia, herra luutnantti. Vastatkaa, mistä ne on varastettu. Eihän niissä ole mitään varastamista, herra luutnantti. Tuolla tien varressa on ETP, se on Koipulen poikia, nehän ne antoi. Ettekö tienneet, että heille ei ole mitään oikeutta antaa teille valtion munaa? Kun minä en ole noista huoltoasioista oikein selvillä, mutta kun pyytämättä antavat, niin eihän se ole mitään varastamista. Valehtelette. Eikö Lehtokaan tiennyt, että marssin aikana ei poistuta luvattomasti rivistöstä? Kyllä tiesin. Mikä röyhkeys? Entäpä jos annan asianne kenttäoikeuteen? Menetätte sotilasarvonne ja joudutte kuokkimaan suolat. Vai mitä mieltä olette asiasta? Tuommoista tuskin kannattaa luutnanttimiehen minulta kyselle. Pitäisi se asia selviä omin neuvoinkin. Mitä te sanotte? Vänrikki Koskela! Jaha. Rankaisen alikersantti Lehtoa sekä sotamiehiä Määttää ja Rahikaista kutakin yhden vuorokauden kovennetulla arestillaan. Rangaistus muutetaan 2 tunnin asennossa seisomiseksi kiväärivarustuksen ja täyspakkauksen kerran ja pannaan toimeen 1 tunnin aikana varastetut elintarvikkeet pataljoonan varastoon. Onko selvä? Mikäs siinä? Peikitämpi rooleihin, mistä hänet muistetaan. Pääpäli Körmöt. Eversti Tossavainen. On. Sitä se on. Kyllä. Tiedättekö, Eversti, että minä olen alkanut pelätä, että hintteys on iskenyt iän myötä. Nuo nuoret miehet vetävät minua omituisesti puoleensa. Mukava kuulla. Tarkoitan, että niin vetävät minuakin, herra kenraali. On. Sitä se on. Hauska rooli. Äsken ei pysty ikinä olla, mutta... Uno Turapuras. Roolit. Aipukainen. Rakastajatar. Ja... Taisi rakastaja. Ja... Everest. Riisuttu mies Tuulan isä. En tiedä, en ole nähnyt joku osa siitä elokuvasta. Romissaario Palomput. Teiltä haluaisin vastausta kysymykseen. Miksi murhasitte rouva Scroffin? Se oli minun syyni, mutta minä en kadu. Tehkää minulle mitä haluatte. Tietysti. Suokaa anteeksi. Kuuma maito tekee hyvää. Sen minä olen oppinut näiltä. Mutta sitä minä kyllä ihmettelen, kuinka te niin nopeasti saatte selville, että... Varovasti. Kaikkia, mitä tästä lähtien sanot, voidaan käyttää todistuksena sinua vastaan. Hänellä on jäävitön todistaja mukaan. Komissaari, minä saan loistoajatuksen siellä katolla. Joo, mä näin. Sehän iski sua niin, että meinasit pudot. Niin katsokaa, minä olen syntyisin Afkurström. Kuulmaa taiteilija nimeeni. Sukuni on hyvin vanha aatelija. Oletteko poliisin kirjassa? En ole. Ja sitten tänään siivotessani parvekettani, joka on juuri tämän parvekkeen alapuolella, minä löysin... Tämän. Eikä se ollut siinä eilen.
Sen on täytynyt pudota täältä. Minä en ole koskenut siihen. Siitähän voi löytyä murhaajan sormenjäljet. Puututko kovin aktiivisesti tämän jutun käänteisiin? Miksi? Ja te siis tosiaan uskotte tuon tytön hupakoita, minä en unissanikaan ole nähnyt. Nimeni on Mustapää. Olen paratiisiseurakunnan saarnaaja. Olen syvästi järkyttynyt tästä surullisesta onnettomuudesta. Rakas rouva Scroff oli seurakuntamme tukipylväitä. No niin, murhaaja tuli parvekkeen kautta. Hänen oli siis täytynyt hankkia avain etukäteen. Koira yllätti hänet ja hän vaiensi sen. Pikkuasia! Sanotteko sitä pikkuasiaksi? Minä myönnän, että hermostuksissani yritin keksiä alibin. En käsittänyt, ettei se ole tarpeen. Eikö? Jaha, minä huomaan, että ei usko minua. Eipä tietystikään, minähän ole vaan yksi kapakalaulaja. Te usko, että minulla täällä eri mies joka ilta, niin te usko. Se on kaasua, komisari. Ja onks totta? Älä pelkää, Kirsti. Minä opetan sinut käsittämään. Älä pelkää. Kirsti! Viuhahtaja. Pähkähullu professori, tai siis mikä sen se hajamielinen, anteeksi. Anteeksi, jos vähän häyskin. Olin tossa lomankin kipeä. Spedesuut, monta roolia. Kiitos. Kiitos. Minulla on tässä kahvi valmiina. Miten hän taas keksisi puhumista? Niin kauan tämä menee hyvin, kun on pullaa suussa. Hän yli ymmärtää, ettei pulla suussa voi puhua. Pitää pannakin suu täyteen. Onkohan tuossa kaikki pullat? No kun loppuu, niin se on pakko keksiä jotakin sanomista. Sinä pidät pullasta. Puu. Kohta minä sanon tuon kukan nimen. Toivottavasti idea onnistuu. No. No, kukat ovat? Rododendronoita. Ivan, rododendroneita. Aivan. Rondorondoneita. Ivan, rododendroneita. Niin se oli, niin. Rohdosdonnereita. Se meni vielä. Sano, rododendroneita. Hetki. Rodo... Deodorantitonitseja. Aika vielä huonommin. Sanopas perässä. Do. Dendroneita. Dendroneita. Niin nythän se meni oikein. Tämähän onnistui hyvin. Tuli ostettua oikeita kukkia. Noin pitkään saatiin niistä puhutuksi. Nyt se on pakko repiä jostakin uusi puheen aihe. Osaatko tehdä näin? Voi hemmetti, miten se ei multa onnistunut. Nyt se pitää noin ihan mänttinä.
Yrittäisiköhän samaa varpailla, niin kyllä menis lyyli mykäksi. Tai jos tekis pari henkselitemppua. Joo. Kato. Oi. Tiedätkö, mistä se ääni lähti? No. Katsos, kun tämä kumi, kun se lätsähtää läskiin. Ikään kuin lätsähtää. No tää nyt meni ihan poskelleen. Mä näytänkin sille uudet kenkäni. Ehkä se rupee huudattelemaan haltioissaan ja sitten mä kosasen sitä. Mitäs pidät? Ulkolaiset 60. Kauniit kengät. Mutta missä sukka on? Mitä? Ai sukka. Tosiaan, missä sukka on? Olisikohan tuo pudonnut kenkää vai? Ei ole kengässä. Ei ole. Olisikohan se sykkyrellä varpaitten välissä tää? Ei ole sielläkään. Vilkaisitkos lahkeeseen, jos se on sujahtanut säätä pitkin ylöspäin? Ei sielläkään. No mutta, missä se? No niin. Katsos! Olemme samaa jalkaa. Katsos nyt. Sitähän minä kertoin, kyllä minulla sukat jalassa oli. Mitä sä nyt samaan jalkaan olet sullunut? Niin, siinäpä se. Kas kun tällainen mies on niin kuin iso lapsi, hän kaipaa naisellista huoltajaa. Hemmetti, tuo oli hyvin sanottu. Nyt sillä varmaan herää äidilliset vaistot. Ja se kohta kosii minua. Kannattiin näköjään panna molemmat sukat samaan jalkaan, vaikka kenkä pulistikin niin peevelisti. Mut kyllä löytyi tästä hyvät puheenaiheet. No? Mitä no? No, eikö se kosikkaan? Johan se piti heltyä. Nyt se lähtee viimeinen kikki. Pavlons, ovat nämä syysilmat. Mitä sä teet? Niistä paidan helmaan. Niin, kun kaikki nenälinnat ovat likaiset, kun kukaan ei niitä pese. Tää puree varmasti. Nyt se heltyy lopullisesti ja kysyy, että tuletko miehekseni. Kuule, Jalmari. Tulen. Ai, mitä sinun piti kysyä? Että menetkö nyt? Nonniin. Nyt se ajoi minut ulos. Miks mä oon näin ujo, etten uskalla kosia, vaikka on jo 12 vuotta seurusteltu? Näkemiin. Näkemiin. Parempi myöhään, monta oli. Se oli kauhean komea mies, mut läänin veijari kuka sen ties. Se siinä pyöri mun ympärilläin, heti kun vaan vapaaksi jäin. Se piti helppona nakkina mua, ja hoki kulta mä rakastan sua. Kuin kissa hiirtä se kisaili näin, sanoin sille sen naamaa päin. Ei oo. Ei oo. Ei oo, ei riitä leikki, tilaa joku muu. Jos et sä parempaan millään pysty, niin ei oo, ei tuu. No sitten toisen mä tapasin vain, se tuntui vastaavan unelmiain. Mut kerran näin mitä tahtonuten, erään tiiviin kohtauksen. Ne nojas toisiinsa sokeina niin, ne huomas mun sitten seliteltiin. Vai serkku tyttö se suttura ois, olin kolmas äidynkin pois. Ei oo, eikö oo, ei tuu, ei tuu lämpöä.
Mutta mun mielestä paras rooli, mikä Pentti Siimessä oli, oli Lestä Tossavainen. Hän oli mun mielestä siinä roolissa aivan mahtava. Hän myös oli teatterissa. Mä olin vaatteen nähnyt. Hän oli 87-vuotias, kun hän kuoli. Pitkä ikämiehen. Viuhahtajan roolikin oli mahtava. Siinäkin hän on. Ja näitä elokuvia, mitkä mä sanoin tässä, muutamalla sotilasta olette varmaan nähnyt. Joka tulee joka itsenäisyys päivä. Vai monika ei tiedä, kuka se Siimessä on. Siksi mä tein tämän muusta videon. Jotenka. Minä suosittelen teille katsoa nämä kaikki elokuvat, mitkä mä en osannut. Niin jos pitäisi hokia. Parempi myöhään. Paitsi en tiedä parempi myöhään, mutta YouTubesta löytyy klippeen. Ja nytte. Minä haluan, että kaikki osallistuvat pienen hiljaisuuteen. Kiitos Pentti Siimes kaikista sohleista, mistä ollaan saatu nauttia. Kaikista draamasista, hauskoista. Kiitos. Ja vielä tässä pieni muistutus. Jos et ole vielä... vielä ehtinyt kysymyksiä lähettää niin QEA, niin tämä päivä vielä aikaa. Huomenna tulee vastausvideo. Minä linkkaan tuohon alas, se mihin pystyy kysymyksiä lähettää. 5 kysymystä enemmäkseen. Ei kauheasti elokuva- ja peliarvoista kysymyksiä siis, että mä niin paljon teenkin. Kiitos vielä kaikille, jotka ovat tykätkää, kommentoikaa, tilakkaa mukana. Jamppa, jälkeen, kiittää. Ensi kertaa.